Tämä video on toteutettu Automation in Network-hankkeessa ja tällä videolla nyt suoritetaan se meidän autoradaston ensimmäisen radan 3 ensimmäisen kuljettimen testaus ja samalla myös sitä käyttötaparyhmän toiminnan testausta. Tai no, katsotaan vähän, että kuinka pitkiä näistä videoista tulee, voidaan niitä vähän jakaa niitä testauksia sitten useammalle videolle. Mutta lähdetään liikkeelle siitä, että no katsotaan tuolta, meillä on täällä ihan oma kohta tässä autoradaston käytännön esimerkissä, eli mennään tonne ohjelmien testaus, kuljettimet GL1-GL3, eli mennään tohon kohtaan. Ja sen verran tähän nyt heti kommenttia, että käytetään sitä ohjelmapohjaa, mikä me ollaan tehty tässä harjoituksessa, eli se on se FC-soveltaminen toinen tapa. FC-soveltaminen nimenomaan sen yhden radan ohjauksessa. Ja tästä tosiaan löytyy oma dokumentti tästä autoradaston testaaminen. Siinä on ensin vähän virtuaalista käyttöönotosta, mutta siitä on ihan oma video tehtynä tuohon virtuaaliseen käyttöönottoon siihen vähän liittyen. No se mitä me sovelletaan tässä, niin meillä on tieportaali versio 15.1. Sitten me käytetään virtuaalisena PLC-nä PLC Sim Advanced 2.0 ja sitten meillä on Visual Components 4.1. Siellä pyörii se meidän testausmalli, simulointimalli. Ja tosiaan tässä puhutaan niin virtuaalista käyttöönotosta, eli tarkoittaa sitä, että me pystytään sitä meidän ohjelmaa testaamaan semmoista 3D-mallia vasten. Ja nyt tässä se 3D-malli on tosiaan toteutettu siellä Visual Componentsin simulointiohjelmistossa tai tämmöisessä 3D-simulointiohjelmistossa. Ja itse asiassa on 2 mallia. Me käytetään aluksi tätä suppeampaa mallia sen takia, että tuo täydellinen malli, sen kanssa testaaminen on hiukan hankalampaa. Mutta tässä suppeammassa mallissa on semmoinen hyvä puoli, että me voidaan testata yksittäisiä ratoja ihan riippumatta toisten ratojen toiminnasta. Se soveltuu vähän paremmin tähän testaamiseen. Itse asiassa laitetaan toi nyt tuosta ladaten ja mennään näytä kansiossa ja sitten avataan se tosta. Noin. Tämä Visual Components on SAMKilla ollut pitkään käytössä tää nimenomaan tämmöisten ohjelmien testaamisen apuna. Ja toi. Meillä on semmoisia opintojaksojakin, missä ihan opiskellaan tämän simulointiympäristön käyttöä. Ja tietysti hyvä, että se käyttö olisi hiukan tuttua. Tuon simulointiympäristön käyttö olisi nyt jollain tasolla tuttua, mutta auttavasti tämän videon avullakin varmaan pääsee tähän sen verran käsiksi tähän ympäristöön, että pystyy sitä sitten ohjelmaa testaamaan. No joo, siinä on nyt toi Visual Components auki ja siinä on tämä autoradasto. Niin kuin huomataan, jos mennään tänne autoradastoon, niin tonne, niin se nyt vastaa sitten yhtä tämmöistä rataa toi malli. Se on yksi tällainen kokonaisuus, mikä siellä mallissa, mikä tänne on mallinnettu. Hyvä. Ja lähdetään katsomaan ensin sitä tieportaalipuolta, eli tänne täytyy tehdä muutama pikku juttu. Eli meidän täytyy se OPC UA-serveri aktivoida täältä CPUlta. Eli mennään tuonne device-konfiguraatioon. Noin. Ja tosiaan me ollaan nyt siinä ohjelmassa, joka me tehtiin niin, että meillä on täällä tämä FC. Jos mennään katsomaan Program Blocks ja otetaan täältä tämä Dispatch Lines. Ja sitten tuolta, ja nyt tämä on se versio, missä me viitataan näissä kuljetinohjauksissa
sinne toisten kuljetinohjausten instanssi niin kuin tiedostoihin. Eli se tapa 2. Hyvä. Ja sitten mennään tosiaan takaisin tuonne device-konfiguraatioon. Tonne ja sitten klikataan ne vaikka tuosta. Katsotaan. Mennään tänne ja otetaan nyt tuosta vaikka properties, niin nähdään vähän paremmin mitä siellä. Mitä mä nyt klikkasin? Klikkasin jostain väärästä paikasta, mutta tuosta properties, noin, ja sitten mennään tohon noin. Noin. Sitten meidän täytyy täältä nyt etsiä se OPC UA tuossa. Tuossa on toi OPC UA, niin General ja Server, toi meitä kiinnostaa, eli Activate OPC UA Server. Noin. Oleellisia asioita nyt tämä serveriosoite 192.168.0.1 ja 4840. Se me tarvitaan itse asiassa täällä sitten, kun me luodaan se connectioni täällä Visual Componentsin puolella. Mut siitä sitten vähän myöhemmin. Sitten on tämmöinen kuin General. Mä en tiedä, onko näillä nyt suurempaa merkitystä, mutta sampling timeiksi voidaan laittaa toi pieni, mikä löytyy. Ja sitten publishing interval, niin pannaan siihenkin toi pieni. En mä tiedä, onko näillä mitään merkitystä, mutta laitetaan nyt noin kuitenkin. Noin. Noista ei tarvinnut välittää sitten mitään. Mutta sitten meidän täytyy toi lisenssi laittaa. Eli tämä on tämä runtime licenses ja OPC UA, niin laitetaan tuohon lisenssi. Medium, noin. Eli nyt me ollaan niinku tää Siemensin pää laitettu kuntoon täällä projektissa. Ja no, miten ne muuttujat näkyy sitten siellä OPC UA-rajapinnassa, niin Siemensissa se on toteutettu sillä tavalla, että jos mä nyt menen vaikka tänne tageihin tai mennään tuonne PLC-tagiin ja sitten katsotaan noi tagit tosta, niin täällä on tämmönen kenttä, kun katsotaan tuliko se näkyviin sieltä. No se nyt meni jonkin vähän tossakin nyt näkee accessible from OMIUA. Otetaan vähän, tässä menee nyt aikaa, kun mä vähän käyn. Noin. Täällä on tämmönen täppä. Accessible from HMI ja OPC-UA. Eli kun tuossa on täppä, niin silloin se näkyy siinä OPC-UA-rajapinnassa. Tuossa sun noitten tagien osalta. Ja sitten jos käydään kurkkaamassa täällä, niin jotain. Kurkataan nyt vaikka tuossa. Katsotaan, miten se täällä näkyy. Niin tää on ihan sama. Täällä on ihan sama juttu. Eli tuolla tavalla se tulee näkyviin. Sitten laitetaan tulille toi simmi. Ja mä laitan tästä nyt vaikka tommosen. Toi nyt voi olla tolla tavalla, tai sitten me voidaan laittaa tuo Virtual Ethernet adapter siitä päälle, mutta mennään nyt tämmöisellä. Tämmöisellä kokeillaan nyt ensin tällä tavalla, että kuinka se toimii. Ja annetaan nyt tolle vaikka nimeksi PLC. Mä laitan semmoisen kuin Aune. Ja laitetaanko siihen vielä autoradasto. Noin. Ja start. Eli nyt me luodaan sinne tämmönen virtuaalinen logiikka, johon me sitten ladataan se tuo meidän ohjelmaa. No niin, se on sinne käynnistynyt, tuli tonne näkyviin. Ja tuossa tietysti tuo IP-osoite on nyt niin kuin oleellinen, tuo IP-osoite sitten on vastaa sitä IP-osoitetta, mikä meillä on siellä meidän logiikassa. Ja tuohan nyt antaa sen IP-osoitteen automaattisesti, kun me käytetään tätä PLC-SIM-asetusta tässä, sitä ei pääse muuttaa. Mutta jos me otetaan täältä Virtual Ethernet adapteri, niin meillä on mahdollisuus jopa muuttaa sitä IP-osoitetta tarvittaessa. Hyvä. Ja sitten me downloadataan tämä. Yksi juttu täällä on hyvä aina katsoa, eli tuolta katsotaan, niin Properties, Project, Support, Simulation. Eli tämä on tärkeä, tähän täytyy ottaa täppä, se ei muuten mene tonne. Se ei muuten mene tonne virtuaali PLClle.
lataudu, se antaa errorin, eli tommonen täppälait täytyy laittaa. Sitten katsotaan tosta yhtäkkiä compile. Noin. Käännetään toi ohjelma. Katsotaan tuleeko virheitä. Ei tullut. Warningeja 5. Ei virheitä. Sitten voidaan vähän katsoa, toi mainissä pitäisi olla nyt kutsu siihen FC:hen, joka ohjaa sitä linjaa. No se on dispatch lines on siinä ja sitten menee tuonne FC:hen, niin täällä täytyisi olla sitten mode control U löytyy. Sitten on sen ensimmäisen kuljettimen ohjaus CL1, CL1, GL1 löytyy. Kakkosen ohjaus löytyy ja kolmosen ohjaus löytyy ja nelosta ei ole vielä tehty. Näin. Eli tää pitäisi olla kunnos. Sitten mennään katsomaan vielä PLC-simipuoli. Nyt mulla on ladattu se ohjelma. Vai latasinko mä sitä vielä sinne? En mä tainnut kyllä vielä ladata. Nyt mä vasta sen lataan sinne. Eli download. Noin. Katsotaan kuinka lähtee. Sitten se on PLC Simi. Sitten Start Search. Eli nyt haetaan sitten ne logiikat, jolla on toi IP-osoite 192.168. Eli nyt me löydettiin targetti. Niin tää targetti on nyt se, mikä täällä PLC Sim Advanceissa pyörii, se virtuaali PLC. Sitten meidän täytyy valita se tuosta listalta ja load. Ja nyt se sitten lähtee lataamaan sitä konfiguraatiota sinne virtuaali PLClle. Loadi. No ja sitten se kysyy Start Modules after downloading to device. Niin me voidaan tähän laittaa sitten tämä Start Module. Eli nyt kun se on ladannut sen sinne, mennään kattoon tänne, niin se on runnilla. Eli tää on nyt niinku ok. Seuraavaksi luodaan connectioni sitten täältä. Mennään tänne. Tuolla on tommonen ylävalikko Connectivity. Jos nyt käy niin, että toi Connectivity ylävalikko ei ole näkyvissä, niin se tarkoittaa sitä, että se add-oni, mikä liittyy noihin tähän PLC-interfaceen, sitä ei ole valittuna, niin sen saa täältä Options, Add-on, Connectivity, niin se on sitten, siellä lukee sitten Enable, niin sitten Enablesta pitää painaa, niin se tulee käyttöön. Sitten täytyy lisäksi vielä käynnistää se ohjelma uudestaan, niin sitten se on käytössä. Mut mulla se näkyy täällä, ei tarvitse muuttaa mitään, eli mä otan tosta ton Connectivityn. Täällä on tämmöisiä Connectivity Configuration, niin nyt me mennään tänne päälle ja sitten otetaan tänne Add Server. Eli nyt me lisätään sitten toi OPC UA-serveri. Noin, ja sen serverin lisäämistä varten sitten meidän täytyy selvittää, mikä on se serverin osoite. Tässä on tämmöinen oletusosoite tuossa connectionissa kuin localhost 48401. Jostain syystä TIA-portaalimaailmassa toi localhost ei ole hyvä nimitys, vaan siihen täytyy laittaa se absoluuttinen IP-osoite. Ja nyt se absoluuttinen IP-osoite sitten. Saadaan se tietysti täältä kun mennään tänne. Tää saa nyt monesta paikasta tietysti. Properties siitä ja sitten mennään katsomaan täältä. Tuo se OPC UA-serveri, se oli tuossa niin valittuna. Niin. Tuossa se on se serverin osoite. Ja tietysti se on nyt se sama, mikä täällä on. Tuollahan se on. 192.168 192.168.0.1. Noin. Apply. Ja katsotaan vielä tuo Edit Connection ja sitten me voidaan Test Connection tuosta laittaa. Ei onnistunut nyt lainkaan. Sitten vähän ihmetellään. Mä en tiedä, pitäisikö toi nyt asettaa kuitenkin sitten toi
pitäisikö toi nyt sit asettaa? Ei onnistu. Eli nyt me tehdään sitten sellainen ratkaisu, että me tehdään sellainen 192.168.0.1.2. Toi pitäisi olla ihan ok. Sitten me tehdään sellainen ratkaisu, että otetaan toi PLC-simi tuolta. Otetaan toi PLC-simi tosta sitten pois pieltä noin. Ja sitten me luodaan tänne uusi. Mä laitan tuon Virtual Ethernet adapterin käyttöön ja pannaan tohon vielä autoradasta. Mä panen vaan niin PLC Aune. Mä laitan tommoseksi ja nyt pannaan tohon 192.168.0.1 255.255.0 ja startti. Sitten startti. Se on käynnissä. Ja sitten katsotaan saadaanko me ladattua tää nyt sitten tonne niinku ikään kuin uudestaan. Tässä on vähän joskus saattaa tulla hiukan ongelmia, kun se nyt meidän täältä täytyy valita Virtual Ethernet Adapter ja sitten taas Start Search. Start Search ja noin. Nyt se herjaa jotain, että se on niinku incompatible. Sitten me otetaan tuolta, laitetaan tommonen Start Search. Katsotaan toimiiko nyt. Tää on vähän tämmönen, kun sen tuolla PLC SIM-asetuksella sinne ensin lataa, niin siinä on välillä vähän semmoista ongelmaa sitten, että se saa ikään kuin niinku ladattua uudestaan. Tota se ei löydä lainkaan. Sitten mennään tolla. Ton se löysi. No nyt se antaa sen jotenkin, että se on niinku kunnossakin. Kokeillaan sitten loadi. Me pannaan tonne nyt se, pistää sen runnille, start module ja finish. Mä en oo koskaan koittanut muuten sitä PLC-simiä. Mä oon aina ottanut sen suoraan sen virtuaali Ethernet adapterin sieltä käyttöön ja sitä kautta hoitanut ton kommunikoinnin sen virtuaali PLC ja sitten ton mallin välillä. Mutta katsotaan nyt lähteekö se pelittää vai oliko siinä joku muu juttu sitten vielä mistä se kiikastaa. Mutta katsotaan, se nyt käynnistää CPUta. Mitä se sitten sanoo? Vähän näyttää huonolta tilanne suorastaan. Kato, meni se. Tuo ei nyt vielä käynnistynyt. Katsotaan tuosta lähtikö nyt käyntiin. Nyt lähti käyntiin, joo. Ja sitten mennään uudestaan tänne. Täällä on nyt kaikki tavallaan asetukset ok. Ja nyt se meni jo, eli se ei toimi sillä. Tulipa sekin nyt testattua, että tuolla PLC-SIM-asetuksella toi ei toimi, kun siinä on se OPC-UA-rajapinta. Mutta nyt se on niinku kunnos. OK. Apply. Ja sitten me mennään, täällä on niinku server, simulation to server. Ja eli simulation to server tarkoittaa nyt, että visual componentit menee tiedot tonne serverin suuntaan, eli ne menee sinne PLClle. Ja server to simulation on sitten tiedot, mitkä tulee sieltä logiikasta tänne visual componentsin suuntaan. Noin. Mä en muista, saiko tämän nimen jotenkin tästä vaihdettua. Sai. Eli nyt mä klikkasin sitä silleen sopivasti, niin mä laitan tästä simulation. Eli visual components.
VC ja sitten pannaan viiva server eli PLC. Pannaanko tio? Pannaan tolle. Noin. Ja sitten muutetaan toikin vielä, sitä saisi sille sopivasti klikattua. Eli server eli tio. Ja siitä Visual Components. VC. Noin, eli nyt meillä olisi noin vähän paremmin kerrottu. Eli tämän alle tulee ne interfaceit, jotka siirretään täältä mallista tonne logiikan suuntaan, ja tuohon tulee ne, mitkä tulee logiikasta mallin suuntaan. Ja se, kun me ruvetaan lisäämään näitä muuttuja, niin meidän täytyy ottaa yhteys sinne. Meidän täytyy niin tuohon serveriin ottaa se yhteys. Ja nyt meillä on se serveriyhteys tehtynä, ja sen jälkeen me voidaan mennä sitten tuohon VC-diakohtaan ja Add Variables. Noin. Ja täällä näkyy nyt jo jotain variaappeleita sitten. Ja samaten täällä näkyy variaappeleita. Eli näyttää ihan hyvältä. Tää on mallin puoli ja tämä on PLCn puoli. Sitten mennään sinne meidän dokumentaatioon. Me lähdetään siitä liikkeelle, että me otetaan nyt vaikka pelkästään nyt aluksi nämä no katsotaan missä mennään. Eli me ollaan luotu OPC UA-serveritty käyttöön, ollaan käynnistetty virtuaali PLC, ladattu ohjelma virtuaali PLC:hen, sovelletaan suppeampaa simulointimallia, sekin me ollaan avattu. Ja sitten me ollaan luotu se connectioni tuosta Visual Componentsista sinne PLCn suuntaan. Eli seuraavaksi mennään tohon. Eli ohjauskotelon IO-signaalit. Nyt me liitetään nämä IO-signaalit siitä mallin IO sinne PLC-IO:hon. Eli SF10 on aika hyvä hakuehto. Täällä on tämmöinen hakujuttu. Eli kirjoitetaan tuohon SF10. Noin. Sieltähän me löydetään Control Interface Off ja Auto. Ja sitten me haetaan täältä kanssa se SF10. Noin. Niin täällä on vastaavat. Tää nyt kahdessa paikassa mä en oikein osaa sanoa. Mä oon yleensä ottanut tuosta ylemmästä sen. Eli nyt tossa on offi ja tossa on offi. Sitten me paritetaan ne tosta pair. Ja tossa on auto ja tossa on auto. Ja niitä kanssa tehdään pari. Noin. Sitten katsotaan seuraavat. Eli SF. Sitten on toi on tehty. VC on kotipainikkeen tilatieto, eli SF1. Eli lähdetään tosta SF1. Se on tossa. Ja tänne kans SF1. Niin, se löytyy tosta. SF1 löytyy tosta. No. Eli se on siinä. Sitten Sitten oli se SF2, eli toi oli se kotipainike. Seuraavaksi tulee autopainike tai startpainike itse asiassa. Se on SF2. Se on SF2, noin. Kakkonen, tossa. Ja tännekin me otetaan sitten se SF2, noin. Ja taas tosta toi. Ja sitten taas pair. Se on hoidettu. Nämä merkkilamput me laitetaan sitten myöhemmin. Ne on sitten siihen, menee täältä logiikasta tulee mallin suuntaan. No sitten on toi SF11. Eli otetaan se seuraavaksi. SF11 ja SF11 noin. Avataan tuolta. Control in line 1, line 1. Noin. Sitten line 2, noin. Ja line 3, noin. Ja sitten oli se SF3 ja SF4, mä muistan ne tuossa. Katoin. SF3 ja SF3, noin. Tosiaan kun nämä nimeää sillä tavalla niin kuin järkevästi, niin silloinhan nämä, tai en mä tiedä järkevästi, mutta vähintään nyt samalla tavalla tuolla logiikassa kuin sitten tuolla mallin puolella, niin silloin tämä on kohtalaisen yksinkertainen tämä liityntä tässä, kun
on samantyyppiset nimeämiset molemmilla puolilla. Noin. Hyvä. Käydään kurkkaamassa täällä. Eli siinä on se SF3 ja SF4. Joo, no siinä ne onkin nyt. Eli sitten tarvitaan se toinen suunta, eli ei siellä ole kuin 2 tämmöistä merkkilamppua, eli PF1 ja PF2. Ne on tuossa näytetty PAC-VC. No meillä on toi PAC nyt TIA nimellä, mutta ei se nyt. Noin, eli nyt me voidaan tää sulkea tohon malliin ja sitten mennään tonne ja otetaan täältä Add Variables ja sitten lisätään tähän se PF1. Noin, ja sitten tännekin se PF1. Noin, ja parit siihen ja sitten PF2. Ja PF2. Noin. Ja parit siihen. Noin, jokin on hoidettu. Noin. Ja sitten täällä on tämmönen valinta kuin Show ja Connected Variables. Se näkyy itse asiassa tuolla alla jo. Mä saan sen vaan sieltä näkyviin. Mä suljen vaikka ton tosta. Niin tää näkyy tämmönen kuin Connected Variables. Eli täällä näkyy nyt ne liitynnät. SF10 auto, SF1, SF2, sitten on line 1, line 2, line 3, SF3, SF4, SF5, eikä noin ne ohjauskotelon painikkeet. Ja missä se ohjauskotelo sijaitsee tuo mallissa, niin mä käyn vähän zoomaamaan, niin se löytyy täältä. Täällä on se ohjauskotelo. Mulla ei ole hiirtä tässä nyt ollenkaan, niin mun täytyy nyt vähän miettiä, että miten mä saan sen näkyä. Eli tossa on se Hoffman autokytkin ja tossa on se radan valinta. Tossa on kotipainike, autopainike. Olisiko tää eteenpäin, niin katsotaan. Mennään tänne autoradastoon ja otetaan täältä näkyviin nyt se kotelo. Ohjauskotelo tulee pian näkyviin noin tossa. Eli tossa on se kotelo. Hoffman autokytkin, kotipainike, autopainike, radan valinta, alas, ylös ja eteen. Noin on nyt tuossa paneelissa. Noin. Ja nyt me voitaisiin oikeastaan vähän lähteä vaikka niinku testaamaan tätä hommaa, että kuinka nämä interfaceit tässä toimii. Se tapahtuu sitten sillä tavalla, että mennään tonne Homeen. Sitten otetaan täältä Interact. Ja sitten meidän täytyy käynnistää toi simulaatio noin. Siellä näittekin jo sieltä lähti ensimmäinen tommonen kappale liikkeelle. Mä suljen tämän outputin tästä näin ja mä otan täältä nyt Connectivity. Ja tuolta tuli näkyviin tämä. Siellä näkeekin. No nyt nämä alkutilat, niin nämä ei välttämättä pidä paikkaansa, eli nyt kun tämä malli käynnistetään, niin sieltä on jotain tiloja menee päälle, mutta aina paras, että menee tähän ja vähän valittee näitä ja katsoo, että ne toimii. Eli niin kuin huomaa, että nyt se on off, sitten on se man, kun ei ole mikään päällä ja auto, eli katsotaan vielä uudestaan. Off, auto, nyt ollaan offilla, sitten nyt ollaan autolla. Ja kun on toi keskiasento, niin ei kumpikaan ole päällä, ollaan manulla. Sitten testataan toi SF1 toimii. Sitten otetaan SF2 toimii. Sitten katsotaan noi lainit tosta. Eli aina klikataan, tuossa näkyy toi. Kun se interakti valitte, niin sen jälkeen pystyy sitten näitä valitteja täältä. Klikkaamalla se vaihtaa tilaa. Eli toi on line 1 asetus, sitten on line 2, line 3. Ne menee vähän väärässä järjestyksessä, mutta ei se nyt haittaa. Sitten otetaan nuo painikkeet tosta. SF3, SF4, SF5, eli SF3 joo, SF4 joo ja SF5, nekin toimii. No sitten me otetaan mukaan tähän se meidän TIA-portaali, eli mennään tonne TIA-portaalin puolelle. Nyt täytyy vähän tätä tuunata, otetaan toi tosta pois näkyvistä. Ja sitten vähän, tää on nyt vähän tämmöistä hakemista, otetaan toikin tuolta pois näkyvistä. Saadaan toi meidän
ohjauskotelo siihen näkyviin ja sitten mennään tänne tieportaaliin. Otetaan se kans vähän pienemmäksi, noin. Tieportaalin puolesta meillä on vähän erilaisia vaihtoehtoja, miten me voidaan tehdä tää homma. Otetaan täällä me voidaan tehdä niin, että me mennään tänne PLC-tägeihin. Nyt ne on täällä ne IOt näkyvissä. Ne on täällä tuolla, eli tuolta näkyy nyt ne kaikki. Mä sen verran, että mä laitan tän tähän float-tilaan, niin mä saan sen vähän mukavammin näkyville. Eli mennään tällä. Ei tehdä mitään watch-tableita tässä kohdassa. Noin. Laitetaan kakkula päähän. Sitten katsotaan vähän mitä se näyttää. Tää on nyt niin osa näistä. Noin, siinä näkyykin nyt. Siinä näkyy noita tiloja, eli tehdään tämmönen niin sanottu IO-check. Oltaisiin voitu se tietysti tehdä ihan alussa ennen kuin me tehtiin niinku internal IO-check, kun me testattiin ne tässä vaan pelkästään täällä mallin sisällä. Nyt meillä on niinku external IO-check, eli tossa on noin off- ja autokytkimien tilatiedot, eli mennään sitten tonne. Oho, mitäs mä nyt painoin? Tässä oli joku tämmönen. Tässä oli joku tämmönen juttu. Se otti sen tonne. Mä hiukan siirrän sen takaisin tänne. Mä siirrän sen vähän parempaan paikkaan vaan tonne. Noin. Ja sitten mä vähän zoomaan sitten niin mukavammin tossa. Noin. Eli tossa ensin kytkimien tilatiedot. Off-tieto. Off. OK. Auto. OK. No niin. Tää on tämmönen testaus tehdään oikeastikin, kun testataan sitten siellä saitilla, kun on se oikea laite, niin siellä tehdään ihan oikeasti tämmönen IO-check. Että katsotaan, että signaalit tulee oikeisiin paikkoihin siellä logiikan muistissa. Toi on tehty. Sitten SF1. Joo, klikataan. Noin, ja sitten SF2. Toimii. Tää menee tosiaan silleen, että mä vien kursorin tuohon päälle ja sitten mä painan niinku hiiren painiketta, niin se toimii tolla tavalla. Sitten on line 2, line 1, line 2, line 3. Joo, tääkin pelaa. Laitetaan line 1 tuohon päälle. Ja sitten otetaan tosta SF3. Toimii. Sitten tulee SF4. Toimii. Tuolla vaihtaa tilaa. Täällä se ei nyt näkynytkään. Me voidaan tätä tietysti viedä vähän alaspäin. Noin, SF4 ja SF5. Eli toi toimii. Sitten seuraavaksi me lähdetään testaamaan sitä meidän ohjelmaa. Eli mennään tänne ja sitten nythän niin kuin lähtökohtaisesti nyt pitäisi olla niin kuin kotiasemassa ton. Käydään katsoa vähän tätä. Mennään tänne. Tää on kyllä hankala. Tässä on niin pieni näyttö, että vaatii vähän semmoista. Mutta mennään tähän ja sitten taas toitosta vaikka ihan alas. Ja nyt pannaan tähänkin kakkula päähän. Kakkula päähän löytyy jostain tuolta. Noin. Ja nyt meidän niin ensin täytyisi katsoa, että miksei tää ole kotiasemasta. Tämä toi ei ole kotona toi tieto tuolla. Elikkä katsotaan nyt vähän tästä tämmöstä ikään kuin tällaista niinku IO-checkiä sitten niin ohjelman tarkasteluun. Niin nyt jos me mennään katsomaan, että no mikä täällä on niinku tilanne. Ei ole kotiasemassa, ei. Homing valo ei pala, eli toi on se homing, ei pala. No miksei pala? No tää all dev at home, jos me mennään tonne nyt tsekkaamaan se. Meillä on tää at home täällä. Tää signaali sattui tulemaan just tähän virtapiiriin. Toi ohjaa nyt sitä merkkilamppua, tai tällä pitillä ohjataan sitä merkkilamppua siellä kutsuvassa ohjelmassa. All dev at home on tämmöinen signaali, mikä pitäisi olla sitten niin kuin päällä, että toi at home menee päälle. Ja nyt tilannehan on se, että mehän ei olla vielä tätä
ensimmäistä laitetta, minkä at home tieto tässä on niin kuin tarkkailun alla, niin tätä ei ole edes vielä kytketty tuonne meidän niin kuin rajapintaan. Me voitaisiin kyllä toi ensimmäinenkin tosta tehdään nyt sillä tavalla, että kytketään se ensimmäinen laitekin tähän nyt mukaan tähän meidän interfaceen. Eli mennään tänne ja sitten mennään täällä show ja mikähän se mahtoi nyt olla sitten, olisiko se toi connectivity configuration on. Otetaan simulointi pois päältä, eli tonne stoppi. Ja nyt lähdetään siitä, että me lisäämme ensimmäisen radan ensimmäisen kuljettimen tiedot nyt tähän meidän rajapintaan. Eli mennään tänne ja add variables. Noin. Sitten meidän täytyy selvittää, mikä on sen tunnus täällä. Se löytyy tuolta mallistakin, mutta ehkä helpoiten me löydetään se niin kuin täältä. Me löydetään se helpoiten itse asiassa. Mennään tänne ja tänne. Ja nyt täällä mennään sitten kuljettimien IO-signaalit. Noin. Eli lähdetään hakemaan sieltä semmoista kuljetinta kuin CL1, CL1-GL1. Se on sen ensimmäinen kuljetin. Eli tänne me kirjoitetaan CL1, CL1-GL1. Noin. BG-valokenno. Otetaan ne sieltä vaikka ensimmäisenä. Tuossa on toinen valokenno. Noin. Annetaan tänne sama. CL1. Sitten täällä on se alaviiva GL1. Sen verran tuossa on eroa. Täällä on alaviiva GL1, kun tuolla on väliviiva. Että ei ihan syntaksit samanlaiset, mutta riittävä. Otetaan tuosta toi PG1 ja täältä PG1 ja siihen sitten pari väliä. Noin. Ja noin. Täällä on vielä, se pitää ottaa tietysti toi signaali tosta. Signal ja PG1, noin. Ja täältä kanssa toi signal ja PG2. Noin. Ja sitten takaisin kytkentä, feedback, se löytyy täältä. Signal interface, feedback ja ne pariksi ja ready ja ne pariksi. Noin. Siinä on se kuljettimen interface, mitä me ollaan tuossa niinku siirtämässä. Eli sieltä tulee mallista tieportaalin suuntaan antureiden tilatiedot, sitten ikään kuin sen asikäynnistimen ready-tieto ja sitten se, että se moottori on käynnistetty sillä asikäynnistimellä toi feedback. Ne oli taas niin kuin tavallaan mallista logiikkaan ja sitten toinen suunta tuosta add variaappelit ja täällä on tää forward ja CV. Tuossa on nyt pikku ristiriita, mutta ei siinä haittaa. Siinä on forward vastaa sitä clockwise tietoa, eli noin tosta yhteen. Noin. Hyvä. No, mehän voidaan laittaa, oltaisiin me voitu laittaa ne muukin samalla tässä, kun oltiin näillä haminoilla, mutta laitetaan myöhemmin. OK, ja nyt täältä simulointi päälle noin. Ja niin kuin huomaatte, sieltä vihreä valo syttyi, eli kotiasematieto meni päälle. Nyt se kotona tieto meni päälle sieltä ykköskuljettimelta, ja siinä nyt ei ollut tuohon käyttötaparyhmään tuotu mitään muuta kuin se ykköskuljettimen at home tieto, eli toi tossa. Hyvä. Sitten lähdetään katsoa. Laitetaan nyt ensin vaikka se tohon. Katsotaan vaikka niinku käsiajot ykköskuljettimen osalta. Tai voidaan ensin testata noin kaikki tilatiedot nyt, että ne toimii. Elikkä katsotaan, että se menee nyt ensin man-modeen. Eli nyt kun se kytkin on siinä keskiasennossa, niin silloinhan sen pitäisi olla niin kuin man-modessa. Mä
hiukan siirryn nyt tonne. Mä otan ton tosta pois. Ja nyt kun ton kääntää keskiasentoon, niin sitten se pitäisi olla niin kuin man-modessa. Noin. Eli katsotaan. Ei mennyt man-modeen. Nyt meidän täytyy käydä selvittämästä, miksi tää ei mennyt man-modeen. Eli nythän tämän pitäisi mennä manuaalitilaan, kun se oli tuossa keskiasennossa. Mä tuplaklikkaan tosta. Mä pääsen tänne ohjelmaan. Ja tässähän on man-moden. Eiku homing mode sode. Manual mode on päällä, kun tossa on toi ohjaus. Eli toi ei mennyt päälle. Nyt sekataan. Nyt me katsotaan täältä. Switchi oikeassa asennossa. Autoswitchi ei ole päällä. Hetkinen. Off mode on niinku päällä. Toi on niinku virheellinen tossa. Toi temp off mode. Toi täytyy käydä tsekkaamassa. Temp off mode. Toi on päällä. Joo, siellä on se hätäseissi, eli nyt meidän malli on siinä mielessä vajavainen, että siellä ei ole mallinnettu lainkaan tätä hätäseispainiketta. Meillä on se tuossa ohjelmassa, mutta se ei ole siellä mallissa. Siellä ohjauskotelussa ei ole valitettavasti hätäseispainiketta. Ja se hätäseispainike, emergency stop, käydään kurkkaamassa tuosta kutsuvasta ohjelmasta nyt. Eli mennään tonne ja täältä katsotaan nyt sitten se hätäseis. Missä se mahtaa olla? Tuossa emergency stop. Siihen on kytketty tommonen kuin CL1 ES1. Katsotaan saadaanko me tästä se ohjattuu päälle. Se pitää ohjata täältä ohjelmasta. No nyt se on päällä. Ja man-mode meni päälle. Eli se toimii ihan oikein. Nyt man-mode on päällä, niin me voitaisiin nyt kokeilla jo sitten ohjata sitä. No katsotaan vielä siitä man-modesta nyt se, että otetaan toi tuolta pois päältä. Mennään tänne. Sen verran voidaan tuossa testailla, että tässä vähän tonne päin noin. Ja nyt katsotaan tosta, otetaan tuolta. Joo, man-mode meni pois päältä. Kyllä tää niinku ihan silleen tää toimii. Nyt on man-mode päällä. Nyt on off-mode päällä ihan niin kuin kuuluu. Nyt on automode päällä, tai siis automode ei se nyt vielä päällä ole, mutta sitten kun mä painan tosta, niin automode menee päälle. Mutta testataan nyt ensin vähän kuljetinohjausta, eli siinä näkyy nyt toi ensimmäinen laatikko. Ja nythän tää pitäisi toimia niin, että kun tosta laitetaan toi manulle, ja tässä oli tää ensimmäinen painike, ei kun viimeinen painike oli se eteen painike. Käydään tuolta vielä kurkkaamassa. Tuolta. Viimeinen painike rata eteen. Toi täytyy olla rata 1, täytyy olla valittuna. Eli se line 1 täytyy olla valittuna. Se me voidaan käydä tsekkaamassa. Tai no, me nähdään se täältä ohjelmasta. Mennään tonne. Ei mennä tonne, kun mennään tonne. Tässä on nyt tää ohjelma, niin me nähdään täältä. On se ykkösen ohjaus, niin täällä on line 1 selected on päällä, eli se on oikeassa asennossa. Ja nyt jos me mennään tänne kurkkaamaan tätä ohjelmaa, tuplaklik tohon. Ja sitten katsotaan täältä se moottoriohjaus. Tuossa on tuo auto-ohjaus, sitten on noita ready-juttuja tossa. Eli tohon vielä kakkula päähän. Noin. Eli line selected, jog forward, niin siitä pitäisi tuon kuljettimen lähteä käyntiin tuon ohjelman mukaan. Ja sittenhän me se testataan. Noin, ja jog forward oli tää viimeinen ja lähtee. Noin. Eli toimii. No sitten kun me ollaan todettu, että toimii, tässä ei oikein ole sitten muuta kuin se automaattiajo. Eli laitetaan se automaattiajo sitten päälle. Eli nyt kun me laitetaan automaattiajo, niin se pitäisi taas toimia. Eli käännetään se toi tosta. Noin, nyt se on automaatilla. Ja nyt tietysti täytyy olla tavallaan päällä se tieto, että nyt olisi valmis, se edellinen kuljetin on valmis lähettämään tavaran niin kuin tänne. Meidän tulee radan kuljetin ykköselle. Niin me käydään täältä nyt vähän kurkkaamassa sitä, miltä se näyttää. Tähän on tarvinnut tehdä semmonen pikku kommervenkki. Elikkä
Mä voisin ton tosta nyt sulkea. Ja sitten me katsotaan täällä sitä ykkösen ohjausta. Niin täällä on tämmönen ohjaus tehty, että kun tää valokenno näkee, niin tää ykköskuljetin saa tämmöisen ready to send tiedon. Eli tarkoittaa sitä, että nyt siihen ykkösen kuljettimen edeltävä kuljetin on valmis lähettää se pino eteenpäin. Ja sitten se sending-tieto menee päälle, kun täällä on se automode päällä ja sitten tässä on tämä kuljettimella tavaraa. Me voitaisiin itse asiassa tätä kyllä hiukan tuunata. Me voitaisiin tätä nyt kyllä hiukan tuunata, eli me voitaisiin tähän nyt laittaa vielä kaveriksi tuli vaan tässä mieleen, niin me voitaisiin tähän laittaa kaveriksi tää, että tää on niinku ready to receive. Eli tuolla on toi ready to receive to previous, eli me lisätäänkin tuohon. Tehdään tästä semmonen juttu, joo. Elikkä laitetaan tuo tosta noin. Sitten me lisätään tähän. Lisätään tähän yksi täppä noin. Ja tähän tulee sitten se inst cl1 gl1. Oho. Tänne. Piste. Pannaan näin piste. Ja sitten tuli se ready to receive to previous on toi tossa. Noin. Ja nyt kun ladataan ohjelma, niin sitten täällä täytyy toi simulointitila ottaa pois päältä ja käynnistää uudestaan. Noin. Se menee aina se simulaatio vähän niin kuin sekaisin. Menettää sen OPC-UA-yhteyden jollain tasolla. Noin, nyt se on siellä. Ja nyt jos me käynnistetään toi simulaatio sitten uudestaan, resetoida ja käynnistää uudestaan. Nyt meillä on se ensimmäinen kuljettimella tavara ja nyt voidaan totakin vähän tuossa pyöritellä. Noin. Ja sitten tosta käyttää. Ja sitten, no. Ei lähtenyt automaatille. Katsotaan. Zoomataan vähän, toimiko toi painike tuossa. Painike toimii, joo. Tehdään vielä. Tietystihän me nyt mennään katsomaan tänne, että miksi se sillä lähde automaatilla. Tässä voi olla tässä interfaceissäkin jotain vikaa. Se voi olla, että toi connectionikin täytyy niin käynnistää uudestaan. Taisi olla semmonen. Mutta otetaan nyt tuosta Open ja Monitor. Ja sitten mennään täällä. Täällä on Homing, sitten on Automode SR. Start push-buttoni on tossa. Ja nyt kun mä klikkaan tosta, niin tuohon pitäisi tulla toi signaali tänne läpi. Ei tuu. Eli nyt me tehdään tällainen ratkaisu, että me otetaan tosta Connectivity Configuration. Otetaan yhteys pois päältä, yhteys päälle. Sitten otetaan vielä toi simulointi, resetointi siihen ja sitten se päälle. Noin. Hyvä. Ja sitten kokeillaan uudestaan. Mä taas pyöräytän ton tosta. Noin. Ja sitten tuosta painetaan. Nyt pitäisi mennä päälle. Nyt se on automode on. Ja tässä nyt huomataan, että mitään ei kuitenkaan tapahdu. Eli mahtoiko se mun muutos sitten ollakaan niin loppujen lopuksi oivallinen. Eli mennään kattoon tänne. Mennään katsomaan nyt sitä ohjelmaa, eli täällä mennään takas siihen. No se näkyykin tuolla alla varmaan. Tosta. Ja mutta ei se saa näyttää sitä, mennään tänne. Noin. Ja sit mä menen täältä. Mä menen täältä sitten. Jos mä saisin vielä vähän sitä. Se on varmaan toi tossa. Noin, sit mä katon tästä tätä. Laitetaan tähän kakkulan päähän. Vähän tää on niinku työlästä, kun tässä on Noin, ja sitten tosta. Joo, tää ei oo niinku ready to receive. Katsotaan miksei tää on ready to receive. Se on ready to send. Toi on niinku ok.
CL1, GL1, ei ole ready to receive. Ready to send. Sieltä toi PG1 päällä. Siinä on toi PG1 päällä. Niin joo, se on toi, joo, ei se voikaan toimia näin, joo. Joo, tässä on toi, se onkin täällä. Se valokenno, mikä tossa on, niin se onkin, vaikka se on siinä eri kuljettimella, tämä valokenno tässä, niin tää onkin ton, mä vähän zoomaan pienemmäksi, sitä otan tuon tuosta pois. Eli tämä valokenno tässä, se onkin ikään kuin tämä valokenno jo täällä näin. Eli joo, ei sitä, noin sitä ei voi tehdä. Näin sitä ei voi tehdä niin kuin mä tein. Eli toi täytyy nyt sitten ottaa uudestaan pois tosta. Eli se oli huono ajatuskatko, eli toi täytyy tehdä. Ja sitten download siitä. Noin. Ja sitten täältä mennään nyt heti alussa niin kuin alusta asti, eli täältä connectivity. Toi pois päältä, simulointi pois päältä, toi päälle ja simulointi päälle. Noin. No nyt se on siellä automaatilla päällä toi, kun mä en sitä ottanut pois, niin nyt se lähti kyllä heti pelittämään. Otetaan vielä uudestaan, mä otan ton pois automaatilta, noin. Ja sitten testataan tästä saman tien yksi toinenkin juttu, eli nyt mä otan tämän simuloinnin nollaksi. Ja sitten mä käynnistän sen tosta noin, ton simuloinnin. Itse asiassa tosta noin. Ja nyt kun tässä tehdään tällainen kommervenkki, että me niin kuin ikään kuin tyhjätään kuljettimet, niin sitten meidän täytyy se logiikkaohjelmakin alustaa siihen alkutilanteeseen. Nyt on toi simulointi. Tuosta kun klikataan, niin simulointi palautetaan alkutilaan. Nyt meidän täytyy se logiikkaohjelmakin palauttaa alkutilaan. Sitten ei tunne mitään tietoa tonne logiikan suuntaan tuosta ikään kuin tuon simuloinnin alkutilan laittamisesta, niin sitä varten, että me saadaan tämä logiikka tänne alkutilaan, niin tänne on lisätty tällainen bitti kuin restart simu. Tällä bitillä me saadaan se alkutilaan tämä meidän logiikkaohjelma. Eli silloin sen jälkeen nyt on joku siirto päällä. Siellä on joku siirto nyt päällä, sen takia se ei mene sinne kotiasemaan. Niin. Ready to send from previous. Otetaan tosta restart simu ja modify 1 ja sitten modify 0. Ei se mennyt vieläkään kotiasemaan. Katsotaan. Tuo at home täytyisi näistä mennä päällä. Mennään sitten tonne sisälle kurkkaamaan, mikä mättää. Ja täällä me katsotaan se at home-tieto. Se oli täällä jossain ylhäällä. Tossa on at home-tieto ja laitetaan toi tosta päälle. Ja siellä on tämmönen kun moving bitti on päällä. Tämä menee aina sillä tavalla, tämä debuggaaminen, täytyy tietää mitä bittiä ei nyt ole siinä asennossa kun kuuluu. Sitten mennään monitoroimaan sitä bittiä. Nyt kun me tästä katsotaan, niin Start Moving estää ton bitin menomisen päälle. Eli mennään tänne Start Moving ohjaukseen tänne. Näin. Ja nyt me huomataan, että täällä ei ole lainkaan resettiä laitettu tänne. Tämä on se Restart Simu-bitti, millä me sitten nollataan näitä settiresettejä tarvittaessa, niin kuin tässä esimerkiksi toi sending, niin tähän sitten ei ole jostain syystä tullut laitettua. Eli tässä on ohjelmavirhe. Eli lisätään tähän se resetti nyt sitten. Eli mennään tähän, lisätään tuohon yksi haara ja tähän tulee sitten se restart simu. Eli toi sisäinen bitti tosta. Noin. Ja sitten taas download. Tää oli ihan hyvä virhe. Tähän nähtiin vähän miten sitä debuggaamistakin tehdään.
Eli täytyy selvittää se kohta, mikä ei toimi, ja sitten siitä ohjelmasta katsoa, että mikä siinä sitten oikein mättää. Noin, ja täältä taas samat kommentointit kuin äsken, eli simulointi seis, yhteys katkaistaan, yhteys päälle ja simulointi käy. Noin. Ja nyt mennään ihmettelemään. Nyt meidän täytyy käydä asettaa vielä se Restart Simu päälle. Se voidaan nyt asettaa useasta paikasta, mutta mä asetan sen tästä. Elikkä noin. Mennään tohon ja sitten laitetaan tosta Modify 1. Ja sitten Modify 0. Ja nyt nähdäänkin, että se home-bitti meni tuolla päälle. Se on nyt kunnos. Ja sitten sitten testataan. Noin. Ja sitten tosta käännetään automaatille ja siitä kuljetin käyntiin. Noin. Ja sitten vähän zoomataan. Taas toi tuolta pois. Ja nyt tämän pitäisi mennä sitten sen ensimmäisen kuljettimen päähän. Se tietysti mikä tässä simuloinnissakin on niin kätevää, niin ei tätä nyt ylemmäärin saa tätä simulointinopeutta kasvattaa, mutta saa sitä ohjelmaa testattua vähän nopeammin sitten, kun on tämmöinen virtuaalinen malli, niin voidaan sitten nopeuttaa tätä simulaatiota. Noin. Se meni siihen ensimmäiselle kuljettimelle nyt nätisti. Hyvä. Ja kyllä me varmaan runnotaan tää nyt sitten loppuun asti. Lisätään seuraavat kuljettimet ja tuohon interfaceen ja tavoite nyt saada sitten se tavara liikkumaan sinne loppuun asti. Kolmannen kuljettimen loppuun asti. Hyvä. Eli nyt taas otetaan simulointi pois päältä ja show ja otetaan tuohon toi Connectivity Configuration. Ja nyt meillä on tavoite sitten lisätä 2. ja 3. kuljettimet tähän interfaceen ja add variables ja sitten otetaan tuosta se GL2. Noin ja sieltä GL2. Toi väärä, eli PG1. Noin ja sitten PG2. Noin ja sitten oli se asikäynnistin ja tuolta 2 ja sitten täältä lähdettiin sitten PG1 liikkeelle. Noin, pistetään ne ristiin kytketään yhteen ja noin ristiin kytketään yhteen ja sitten tulee se feedback ja ready. Noin. Sitten me voitaisiin laittaa se tämä puoli täältä kuntoon, eli add variables ja nyt meillä on täällä pelkästään se forward ja toi ja sitten toi ja ne yhteen. Sitten otetaan tuolta vielä 3. kuljetin, eli laitetaan tuohon se 3 ja tonne 3 ja sitten otetaan PG1 signal PG2 signal ja sitten tuolla on toi asikäynnisti. Signal interface. Ja lähdetään 1. liikkeelle. Noin. Sitten 2. liikkeelle. Noin. Sitten feedback. Noin. Ja ready. Noin. Ja sitten otetaan tuolta vielä se ohjauspuoli, add variabbeli ja sitten täältä se forward. Noin. Ja noin. Noin. Tuon voi sulkea. Tietysti voidaan täältä nyt sitten katsoa, että ollaanko me nyt vaikka kaikki niin kuin tehty connected variables. Ja sitten me voidaan täältä kurkata, että mitä me ollaan tänne nyt lisätty. Kuljetin 1. Sitten kuljetin 2. Sitten voidaan tietysti katsoa, että ne on kytketty niin kuin oikeaan signaaliin. PG1, PG2, feedback, ready. Ja sitten 3. osalta, 2. osalta ensin. Siinä on
PG1, 2, feedback ready, sitten tulee 3 kuljetin. PG1, PG2, näyttää ihan hyvältä. Ja sitten täällä on nämä outputit. Ja näissä näkyy tämä kysymysmerkki, kun ei mulla ole vielä käynnistetty sitä simulointia. Sitten kun otetaan tuosta ja käynnistetään, niin sittenhän se menee tuliin. Mulla on se automaatti jo siellä päällä. Tässäkin nyt taas nähdään, että se on niinku tavallaan se kuljetinohjelma siellä oli päällä. Ja jos me tätä nyt tässä katsotaan, niin meillä on se automaatti jo siellä päällä, niin aika hyvältä näyttää. Tavaraa on jo 2. kuljetinta menossa hyvän matkaa eteenpäin ja sitten 3. kuljetinkin siellä. Testaillaan sitä nyt vähän tarkemmin sitten hetken päästä käsiä, jos on muita, mutta katsotaan nyt, että tohon asti se pitäisi se tavara mennä. Se on nyt 3. kuljettimelle asti liitetty noita ohjauksia tai tehty ohjauksia sinne tieportaalin puolelle. Ja malliakin nyt sitten, mallin ja PLC:n välinen interfeissikin on tuohon 3. kuljettimeen asti sitten liitetty radan 1 osalta. Noin. Siinä. Hyvä. Automaatti jo toimi. Se on niinku testattu. Voitaisiin me tietysti nyt sen verran sitten uudestaan käynnistellä simulointia, että otetaan tosta pois automaatilta. Sitten otetaan tuolta simulointi pois päältä ja laittaa simulointi päälle. Tuokin voidaan varmaan ottaa tuosta pois. Eli siinä on eka kuljetin olisi siinä nyt mukana. Sitten valitaan täältä. Nyt on line 1 valittu. Toi on tonne alaspäin. Ja sen voitaisiin tehdä, että käydään täältä laittamassa se restart simu päälle, että saadaan kaikki ylimääräiset bitit nyt niin kuin nollattua. Eli tosiaan niin saadaan se meidän logiikkaohjelma vastaamaan sitä alkutilannetta vähän niin kuin väkisin. Noin. Ja sitten voidaan mennä tänne ja nyt testataan tämä homma. Nythän tämä menee sillä tavalla, että tämä käsiohjaus on toteutettu, että kun me ohjataan käsin, niin se ohjaa kaikkia näitä sen kyseisen linnan kuljettimia. Eli kun mä pidän tästä nyt aikani pohjassa, niin voimme se tietysti koittaa vähän zoomata pienemmäksi ja sitten siirtää tänne päin. Itse asiassa voidaan ottaa vaikka näin ja siirtää tonne päin. Ja nyt jos mä saan ton niinku sopivasti tosta, noin. Käsiä jo toimii. Ainakin 2. kuljettimelle asti, mutta mä pitelen tätä tässä pohjassa ja katsotaan meneekö se sinne 3. kuljettimelle asti tää homma. Todennäköisesti menee, koska nythän tässä on semmoinen tilanne, että meillä on käytetty sitä samaa FP:tä näiden kaikkien kuljettimien ohjauksessa, eli jos sen yhden kuljettimen osalta toimii, niin miksei se toimi sitten muidenkin kuljettimien osalta. Tämä on niin kuin siinäkin mielessä tämmöinen komponenttien uudelleenkäyttö on erittäin tehokas tapa tehdä koodia. Kun on saatu testattua se yksi moduuli ja sitä samaa moduulia kun sovelletaan uudestaan, niin jos se on toimivaksi testattu, niin kyllähän se silloin toimii. Juu, eli tuohan näyttäisi siltä, että se on ihan 3. kuljettimelle asti täällä. Laitetaan vielä tosta semmonen jutska, että otetaan simulointi vielä uudestaan, eli mennään tonne ja sitten noin. Ja sitten täältä laitetaan automaatille, se on kotona ja sitten start. Noin. Hyvä, eli antaa ton tuolla nyt jauhaa. Tätä on virtuaalinen käyttöönotto. Konkreettinen esimerkki siitä, mitä on virtuaalinen käyttöönotto, niin se on yksi tapa on tällainen. Tässä nyt ei niinku, sinällään tämä nyt ihan 100% pystytä ohjelmaa testaamaan, koska tämä meidän HV-konfiguraatio tässä meidän tieportaaliprojektissa, niin siellähän ei ole lainkaan sitä HV-konfiguraatiota. Että jos menen tuonne katsomaan, niin täällähän ei ole mitään kortteja. Ei saa olla. Nyt ne IOt, mitä me kytketään sieltä
mallista tänne tieportaalin suuntaan, niin tässä tapauksessa, kun me käytetään tuota OPC-UA-rajapintaa, niin meillä ei saa olla vastaavia IO-kortteja täällä. Tämä on nyt vähän vajavainen, mutta sanotaan nyt, että kyllä tällä pystyy testaamaan ohjelman toimintaa. Se on sitten eri asia, jos halutaan testata myös niiden, ikään kuin niiden ohjauskomponenttien niin kuin toimintaa, taajuusmuuttajan tai tämmöisten komponenttien. Mutta sellainen, tästä tuli nyt aika pitkä video, kyllä yli tunnin video, mutta aika hyvin se kuitenkin silleen meni että koko pätkä testattiin kerralla, niin päästiin siihen kohtaan. Et nyt meillä on nyt niin kuin ensimmäisen radan osalta nämä kuljettimet, 3 ensimmäistä kuljettinta testattu ja katsottu, että ne toimii. Sitten lähdetään seuraavalla videolla sitten muokkaamaan tätä hommaa vielä vähän eteenpäin. Eli nyt kun meillä on nämä linjat on tässä, meillä on nämä linjat tässä, niin nämä linjatkin on identtisiä, niin luodaankin yksi tämmöinen toimilohko yhden tämmöisen linjan ohjausta varten, niin sitten sitä samaa toimilohkoa voidaan käyttää myös näiden muiden linjojen ohjauksessa. Siinäkin sitten vähän testataan ja katsotaan vähän, että se meidän homma toimii, niin siihen tulee myös tämmöistä virtuaalista käyttöönottoa. Mutta ei tässä nyt tämän enempää sitten tällä videolla niin kuin liittyen tähän virtuaaliseen käyttöön. Mutta muuta kuin todetaan, että homma toimii. Hyvä.